Mat kynttilöiden ne luovat joulun tunnelman. Kuiskata vain saa kuusi tuotu huoneeseen. Latvan tähti tuikkimaan. Lapset silmät noin sädehtien, ei unta taida saada kaan. Kas onhan joulu vihdoinkin, ja joulupukki laittaa parot valjaisiin. Nyt perheen pienin aikoo selvittää, saako joulupukki porot lentämään. Kun rauha hohtaa hanki valkoisin, ja kiiret unohtuvat pois. Niin toivon, että suurilla pienilläkin joulu lämpöisin noin. Saako joulupukki porot lentämään, kun rauha hohtaa onkin valkoisin ja kiiret unohtuvat pois. Niin toivon, että suurilla pienillä